No niin, action. Onnistun tänne tai miten vaan. Esitelläänkö me itsemme tässä? Ville voi aloittaa. Mä voin aloittaa taas ja tota noin niin. Kaikki sanoo jotain, että ketä on ja sinne. Okei, no niin, sitten lähtee. No niin. Ei, hetkinen. Vittu. Vittu. Heti. Okei. Nauhoittaa jo. No niin. No niin, kato, morjesta vaan, juu, kuulkaas, näin pois päin, tehdään taas kommenttiraitaa ja tässä on tuota kommentoimassa ohjaaja, käsikirjoittaja Ville Lähde ja pääosaesittäjä Andres Pas, joka nickname siis tässä. Sitten tuottaja ja 3D-mies Matti Kuusniemi, Ari Savonen, maskeraustehosteinen näyttelijä. Ja musiikin tekijä Sami Saari. Sitten meillä on vielä special guest Tomi Irri täällä katsomassa tätä niinku neitsyt katselijana. Joo. No nyt katsotaan elokuvaa. Mutta katsotaan nyt elokuvaa ja tota, ihan ensimmäiseksi pitää sanoa, että tota, tämä alkukohtaus, tämä kuvattiin viimeisenä. Muistatko, Andres, kun kuvattiin? Tota noin, niin, tämä oli tuolla kuvattu tuolla Klingendaalissa mun työpaikalla. Joo. Siellä kahvitiloissa. Muista. Mä tykkäsin tästä alkukohtauksesta. Mun mielestä tää on hieno. Mä tykkään tosta Andresin tyylistä vetää tää juttu. Mä niinku uskon, että sä oot sen rahan väärin, mitä sä tossa pyydät. 40 miljoonaa. Tää oli hyvä. Minun Oscarin arvoinen rooli suoraan. Joo, kyllä tässä on Ari Etuolo. Tämähän oli kuvattu sitten niinku ihan ensimmäisenä kuvauspäivänä tota noin, niin siellä Kuusniemen Matin mökillä. Joo, se on meidän isän kasvihuone. Niin, isän kasvihuone. Ja siinä meni minun Oscarin arvoinen rooli suoraan. Mutta vaikka en saanut Jussi-palkintoa, niin annan Akatemialle anteeksi. Ja siis niin kuin, en tiedä, mutta niin kuin, siis jossain muodossa varmasti kokonaisuudessaan toi kohtaus tulee olemaan tällä DVD:llä tai jossain. Siis se, että, koska siinä oli niin hauskoja juttuja, mutta, mitä me ei voida käyttää tässä leppassa, mutta se oli niin typerä kokonaisuus. Joo, niin oli. Se oli kyllä ihan puhdasta kultaa. Ja tämän illan jälkeen me aletaan tekemään kakolan miestä. Kyllä. Ja hei, tää oli tää Sluhababuska. Sluhababuska, joo. Mä en naurannut muissa kertaa ennen. Toisessa kuvattu. Joo. Mua itse asiassa vähän vituttaa siis se, että se. Mä muuten pääsin elokuvaan kanssa. Mä näin niin. 20 ja kuolevaa venäläistä. Oho, musiikin tekijäkin on leimalassa. Tuolla on toinen ohjaaja, Tommi Salama, joka ei paikalla, se kuoli tossa. Tässä meni asema villun päälle. Joo, se oli yllättävä räjähdys. Oli hieno kuvaus. Mä puhuin tänään justiin meidän aseteknikko Anssin kanssa, sanoin, että tosta aseesta ei saa enää mitään. Joo, hyvä, ettei räjähtänyt silmille. Kyllä se oli aika lailla. Ja mä en muuten nähnyt tuota äskeistä kohtaa sen takia, koska mua maskeerattiin just siihen. Tää monet on sanonut tuossa niin kuin ensi illan jälkeen, sanonut, että tää on parhaita kohtaa. Porkkanakellarin poika. Älkää me unohtako hienoa julistetta. Niin, siitä on hieno juliste kyllä, aivan. Mikä Masin pojan tekemä. Joo, tossa se on seinällä. Mä haluan tosta julistetta. Joo, no kaikki muuten tuolta saattaa tätä julisteita. Yksin vaan kehyksiä sitten, jos haluaa. Toi tuli semmoinen yhtäkkinen idea, siis tätä ei ole alun perin käsikirjoitettu. Mulle tuli vaan idea, että olisi hauska, jos toi olisi näytellyt filmissä yksin baarissa. Ja yksin baarissa kaksi, eikö se nyt tallennassa? Niin siis oikein perussuomalaisen typerille junteille suunnattu ryyppyelokuva. Tästä oli aika paljon lyhennetty tästä. Siis, joo, oli se oli vähän liian pitkä. Se oli liian pitkä ja sitten ei se ehkä välttämättä, siis ei se toimi niin pitkä keskustelu tuossa heti alkuun. Pitää päästä nopeasti jäkkoon. Yes, pääsi Porsche kuulemaan. Se menee hyvin tuon musiikin saavuttamana. Ja tuo auto on kyllä siistiä. Mitä voi hakku tuossa pönkyssä olla paras juttu? Kiitokset Jarkolle autosta. Joo, siis tämä on Mr. Lihava liikemies. Jarkko antoi tätä 50 000 euroa Porschea meille lainaksi. Mä oon vittu niin repeillyt tällä, että miten tällä jatkalla menee niin kuin heti alusta asti kaikki vituiksi. Kaikki menee ihan vituiksi. Niin, että sillä menee heti se, yes! Se satana kaljakeissikin menee paskaan. Vittu! Mutta siis toi parasta puupönkkyssä toi hakku, että ihan perussuomalainen kesälokki, että mitä siellä on kultaa siellä? Mitä siellä on viimeksi? Hei, nyt tuli mitä vittua kommentti. Mitä vittua radit?
Radioääni. Yleensä niin. Se on vanha klassikko, niin. Että niin. Ovi on auki. Tuleeko sun rauhallisin reaktio tähän mielestä? Niin. Meillä kävi hyvä säkä, siis toi oli niinku poikkeuksellisen niinku ihmeellinen syyspäivä. Joo. Siis toi oli lokakuussa, mutta oli niinku satanut just vähän niinku lunta. Ja se on pari päivää. Joo, oli muuten vitun kylmä. Meillä oli sauna niin. Itse asiassa lämmitetty. Niin. Tuli tullut näyttelijä pääsi alle. Se oli ihan vitun kylmä. Joo, se on hyvä, että pidettiin lämpimänä. Hei, nyt on semmoinen homma. Jos joku on vaikka maskeillakin siinä. Tähän mä oon idätty, tähän keskusteluun. Tää oli sun oma idea. Joo. Mä muistan, kun sä sanoit mulle, että pitäisikö tehdä silleen, että niinku näkyy kulkuset. Hyvä idea. Tosi hyvä idea. Täällä on UFO, että se on aina hyvä, jos näkyy kuulu. Yes. Ilmeisesti toi saunakin on muuten savusauna, niin tuossa savumäärästä päätellään. Kukaan siellä heittää löylyä? No on hyvä, kun ensimmäisenä... Mä olin siellä pukuhuoneessa savukoneen kanssa, meillä sin tukehtua. Ja on hyvä, kun ensimmäisenä otoksa meitä on paskaksi toi kahti. Mutta tästä, mun mielestä näistä, mitä tässä nyt tää äijä rupee puutelemaan, niin näistä varmaan sitten... Porukka tulee mainitsen baareissa aika paljon. Tää on yksi elokuva hienoimmista. Tää on mun hieno. Tää on vitu hieno. Tosi kesäinen fiilis on tässä. On. Lainet liplahtaa ja tolleen. Vaikka on syksy. Mä vittu mun laiturilta. Mä en vittu mun laiturilta. Tää vois olla... Tää vois sanoa baaritiskilläkin ihan hyvin. Kuuliks sä? Me vittu sä. Tää on hyvä kun Ville vaan on laiturilta. Vitut me. Mä oon tää. Vitut. Ne meni kyllä edy. Jahas. Sillä meni heti hermo, se meni heti hakkaa. No, siis tää osoittaa ihan täysin, että tää jätkä ei oo hetkeenkään levännyt. Tuolla kauhean stressi päällä. Tuo on hyvä, kun on Ville vaan tökkönä. Vitut. Tää on mun vai. Taas mitä vittua. Pam pam pam. Meillä pitäis olla vittu laskuun. Eikö sinä näkynyt? Jos joku katsoja kuuntelee tätä kommenttiraitaa, ja sitten laskee tämän elokuvan vittu-sanat ja lähettää meille ensimmäisenä sen, montako niitä on, niin se saa joku palkinnon. Mä lupaan nyt. Katsoja saa tästä hyvän juoman, niin aina kun kuuluu vittu, ota huikka. Aina kun lyödään, aina kun kuulee vittu, niin sitten juo. Mitä vittu? Noin ne menee ne asiat kunnoon. Mitä vittu? Ai se on rikki, lyödään. Nyt tulee kusa. Mä heiluin tuon ikkunan takana ja sellainen 300 wattinen halogeeni kädessä. Vaan mitkä kehot tässä ne et. Nyt jo on kohta. Nyt jo. Nyt se on saatu. Me vittu mun mailta. Tää on muuten hieno valo. Tässä on tota no niin. Tää on muuten hieno valo. Tulee ihan Terminator 2 niin. Tää on hieno valo. Jensen Matti vielä niin. Valasi tää. Eli siis niinku väritti tää. Sanotaan se vielä nyt oikein kommenttina. No, se on niin sellainen James Cameron siinä. Joo. Siis tota no niin, eli kuvaaja Suksen Matti niin on myös tehnyt värimäärittelyt tää. Ja siis se ei todellakaan alun perin näyttänyt tältä, vaan nyt se näyttää niinku T2-selta. Se on aika kellertävä se alun perin. Paitsi että meillä oli enemmän rahaa käytössä kuin James Cameron. Kumpoo sähköjä täällä vedetään. Tää on niin huolissaan tuossa 50 miljoonia niin. Palkkio, että ne menee johonkin satana Tampereen sähköön. Vittu Ville on suuttunut, kun ei sano olla laiturilla. Jee! No niin, nyt tulee Arin ensimmäinen maski ja yeah. Silmä päässä. Kyllä. Ja niinku... Mikä vittu on? Meidän herra musiikkitekijä kommentoi, mä en muista sen kommentoi, että toi kykloppimies on niinku tosi huono kioskitappeli. Ja kohta tulee se bravuri, tää perseelle tapu. Niin siis ei se taputa se perseelle. Se hyppää polvi. Se hyppää selkärangan päälle. Eihän hyppää. Kato nyt. Tässä muuten tarvii vielä sanoa sitä ennen, niin tosi hieno toi Ville hiusten väri. Se näyttää tosi harmaalta ja siniseltä. Siinä menee varmaan maskin rajalle. Nyt, kato. Noin se taputti meille. Se hyppäsi huolella. Se oli selän päällä. Se oli tosi kova liikki. Vaarallinen. On kyllä jos selkäranta päälle hypätään, niin kyllä se on aika vaarallinen. Tää pitää se Schwarzenegger. Tässä on yhdistetty Schwarzenegger ja Dahmer. Joo, kohta tulee sitten jatko. Vittu mä tykkään tosta, kun on silmä räpsähti just silloin, kun on paljon painaa. Sopii mun mielestä hyvin myös. Toihan on tehty, toi räpsäyttäminen on tehty CG:llä, mutta maski oli oikea. Joo. Joo, että mä tykkäsin tuon lisää tuohon, toi eloa pikkuisen tuohon. Niin.
Joo, se oli just idea. Hyvin pystyttiin tuohon maskin aikataulussa, mä oon sitä iloinen. Oi tota. Tää on Jaffe. Jee! Jaffe-meininki. Kattokaa ihmiset, pandaan menee lopuksi. Ja paikan päällä oleva impro. Mutta tää oli improttu tää juttu. Se alunperin käsari se lukee, että se lyö kirveellä päähän. Joo, sitten mä huomasin tuon saunaviinan siellä paikan päällä. Hei, miten se oikeesti lyö sen saunaviinan? Sitä ei oo tehty varmana ikinä ennen. Se on paljon parempi nyt. Tää Villen naama näyttää niinku ihan saatanan ruudulla. Ja tää on oikeesti aika brutaali kohta, jos alkaa tuli. Teki tuon syvän arven tuohon. Sitten kun se liikkuu tällä, että se niskat ei liiku, se näyttää vähän niinku nukelta. Toi tärisee. Toi on ihan tuskissa. Joo, siis se näyttää tekopäältä vähän. Mutta on kyllä semmoinen väri. Hei. Me popleet. Ja kohta kun täytyy sanoa, kun mä tein tätä efektiä, tätä, kun tulee nämä teleportit, niin mä olin sitä ennen tehnyt paljon muita efektejä. Niin, niinku, tässä kohtaa sitten mä katsoin äänien kanssa, niin mä ajattelin, että tämä on ihan pelleilyä. Hetkinen sitten, tämä on ihan pelleilyä. Tämä on hieno tämä siirtymävaihe. Mä oon aina rikannut tästä siirtymävaiheesta. Joo, mutta tuo ääniraita tekee siitä aika hauska. Niin on, ihan pelleilee. Niin on, mutta se on hauska ja se on hieno. Mä kuvauspaikaan mietin, että miten tästä tulee se maailma tästä paikasta, missä me kuvaattiin. Mutta niin miten tuo näkyy sitten toi maailma, toi CGI on. Tuo niin, tyyli on mun mielestä hyvää. Tuo valkoinen paita erottuu. On. Nyt kun näkyy enemmän, niin tuo on mun mielestä hyvin tuo tyyliä. Eikö silloin, kun puhutaan musiikista, se oli se, niin kuin ensimmäinen ohje, mitä mä ajattelin, että minkälaista musiikkia tässä on. Niin tästä mä tykkään. Bloodsportti. Tee Bloodsport. Kuuntele Bloodsportti. Joo, se oli kuuntele sitä rytmiä. Ville sanoi, että tee Bloodsport-maista musiikkia. Ja ne rummut onnistu hyvin. Ja, tosi hyvin. Lähinnä rummuilta. Ja tää on mä väitän, että tässä leffassa on meidän Trash-videon paraa musiikkia. Nämä musiikit sopii. Tämä on niinku siistiä. Tämä on vittu siistiä. Trash-video Tron-maailmassa. Joo, tämä on tosi hieno efekti. Mä tykkään tosta. Mikä vittu? Tulee näin tommosia vieraita öppiä, niin se on ennen. Me vittu. Nyt tulee Antti. Jaha. Uusi maski, uusi kalja. Uusi kalja. Hyvä peli. I like your style, man. Thank you. Ari teki kyllä niin kuin nopeassa ajassa niin kuin tosi hyviä maskeja. Joo, kyllä täytyy myöntää. Me yritettiin kouluttaa tätä ammattilaista vähän niin kuin meidän tyyliin. Että nyt tehdään nopeasti ja hyvää. Niin kuin, ettei, mä luulin, että sua kyllä pyydetään monesti tekemään vaan nopeasti kaikkea. Kyllä, mutta siinä oppii parhaankin. Ja tämä oli mun mielestä tosi hyvä. Niin kuin, ja se maskihuone oli hyvä tässä. Ja, tykkään maskissa, mutta voitko sanoa, että otan Megaman käsi itteni mielestä vähän kusiin, mutta... Mutta jos te olette tyytyväisiä, minä olen tyytyväinen. Mutta se on pionikaa, niin. Se on kasvatettu. Vittu se muuten jengi kattoi, kun mä kävin ne spraymaalaamassa toi käsiosa siellä ulkona, kun hopea väri. Se kun mummokin vaan. Mitä hittoa sä teet? Täällä. Tähän kuvattiin tuossa, mikä se on se Tampereella hohtopinkku olisi. Joo. Tuon maskin kanssa noin CG-efektit on saaminen hyvin. Toimii ihan hyvin kyllä. Oh. Ihan kuvausidea toi, että on niinku hännän POV. Se oli Masan idea. Se on kaksi kertaa sama klippi peräkkäin nopeennettuna peräkkäin sen. Joo, ei huomaa yhtään. Niin. Sitten mä tykkään tuon maskin kanssa, kun meni tuon laadun. Toimii niin saamerin hyvin. Mutterikyrö. Tällaista peliä pelaa mutterikyrö. Mitä se tarkoittaa? Mutterikyrpä. Sillä on vallainen. Tää oli siinä mielessä vähän huono tää kyborgin käy, koska me jouduttiin jättää tästä paljon pois, koska meillä tuli oikeesti aikaraja vastaan, että meillä oli aikaa niin kuin vaan se 6 tuntia. Me ei tajuttu, että paikka menee kiinni 8:00. Ja okei, okay, ja sitten meillä meni pari tuntia, meni niin kuin ihan tyhmään säätöön. Säätöön meni ainakin.
siinä. Ja itse asiassa tässä pitäisi olla toi Alien nainen, mutta se onkin Matti Kuusniemi oikein. Joo, mun naisella on kädet, niin kuin on tässä näkyvissä. Niin, sulla on niin naiselliset kädet, niin ei sitä Matti koskaan nähty ennen noin. Niin. Enkä kuulostanut. Mun mielestä mä matkin aika hyvin tätä ääntä. Tosi hyvin. Mä haluan hymyä. Vittu, spoiled brat. Niin. Mä haluan vittu hymyä. Vittu, mä haluan vaan poista. Naisen sen käsikana. Ei tommonen. Niin on toi. Voi vittu! Et mä tuu jokin toiselle planeetalle, mikä sinä reagoi? Voi vittu! Voi vittu! Nää on hienon näköisiä. Mun mielestä on siistin näköisiä. Ja tää on mun mielestä... Tää on niinku... Ihan vittu. Tää on mun mielestä ensiluokkainen efekti. Vittu siisti. Siis toi näkyy ihan Hollywood-filmin. Jep. Se vois olla ihan... Vittu muuten kesti kauan laikaa. Papi James Cameron. Kesti kauan. No toi on muuten semmonen lavaste, mitä me ei ole pisimpään kestänyt sen rakentaminen. Siis 2 päivää me rakennettiin tätä. Se on siisti se making ofkin siinä kyllä. Joo. Ja nää on... Wow. Toi se... Susta muuttu Keanu Reeves. Wow! Wow, dude! Sano se, että mitä vittua tossa. Eikö sanoo ensin wow ennen kuin sanoo vittu? Vittu, mitä vittu? Ja tuo on aika mitä vittua, että se sanoo ensin vittu. Olis pitänyt mennä sen. Tähän piti tulla 3D-efekti, mutta se ei ehkä toimi niin hyvin. Joo, no, ei se ollut niin hyvä näyttä. Toi on toi tyhmä ilme, toi. No hyvä, kun toi tinnitys ja näyttä ilme, kun on saanut paskahalvauksen samaan aikaan. Tähän on, noi äänethän on tehnyt toi Simo Orpana Jyväskylästä. Joo. Mun mielestä tää oli tota noin, niin tosi hyvä juttu. Mä en tiedä, vittu toi Selberi on rajun kokoinen äijä. Se on iso mies, se on iso mies. Joo, siis niinku näin perustuu niinku muistiinpanoihin ja siinä oli justiin tää Ryan efekti. Tässä on mun mielestä hieno, tota Ari on tehnyt älyttömän hienon siis tälle Melperinikolle tuon naamarin kyllä. Joo, siis niin, kiitos. Efektin. Tää on tosi tosi hieno. Sellainen kesti, se meni aika kauan tähän maskeriin. Joo, ja onneksi se nopeutti niinku pääsi. I wonder why, koska onhan tää nyt ihan vitu hyvän näköinen. Mä oon massiivinen ja onneksi pääsi niinku Sami Luona ensin käymään tekemään noin kipsimuovit, niin se nopeutti asiaa. Muuten tos ois mennyt hämmetin kauan enemmän. Joo. Ja noin niin tatskat iso... sulautuu tosi hyvin. Niin, niin, joo, niin. Varsinkin toi selkä niinku, niin se näyttää niin vitun isolta. Mm. Se on vaarallisen, se on vaarallisen näköinen kaveri kaikin puolin, niin kuin on Andreskin, että ei siinä. Yeah! Nyt aletaan tappeleen. Nyt ei enää Sami pelota, nyt on kompromissi. Enää ei Sami pelota, kalmiten Andres, hui saatana. Tää on hyvä tää musiikki. Ja oikeastaan mä laitoin... Vittu nää mitään tehoa. Musiikin tekijänä niin laitoin tähän säröön just sen takia, koska tässä oli Melperin Mikko, joka tykkää heavy metal musiikista, niin mä laitoin sille säröön tosi paljon tähän. Mun pitää vielä palata tuohon toi. Vittu noi sun täällä mitään tiedä. Se saattaa kuulostaa oudolta läpältä, mutta se on... Se on pelonmetsä läppä. Vuodelta 94, siis 20 vuotta sitten. Niin kuin, vittu noin sun loitsut täällä, vittu mitään, vittu teho, saatana runkku, vittu haittu sää vittu. No kattokaa Pelonmetsä-sarjaa, se löytyy YouTubeen. Mehän pitää tehdä se remake nyt tänä kesänä. Joo. Ja niin Pelonmetsä kutsuu. Ja sitten hei tota, kuvataan sitten heinäkuussa kuvataan se saatana Hervannan maraton. Yes. No niin ja siinä on Ronja. No niin Ronja tulee taas. Au! Eikö se debyttipiroli video? Jaa. Tää oli Ronjan eka filmi ja tota noin niin. Toi on tää. Mitä? Siis mitä vittua? Mitä vittua? Vesi sanoi, että pidä turpasti, mä haluan kuulla mitä se puhuu. No mutta kun et, tää on kommenttiraita. Niin, mä en tiedä kyllä. Kattele se filmi. Onko siinä paljon Mattia ja Arjaa? Se voisi katsoa melkein perään, jos nyt niinku Tomi on luo kattoo sen. Voidaan katsoa tää uudestaan ihan niinku. Ei, kattoo alkaa. Luuri. Tällä hetkellä miljardin olemassa, että on
Tämä ei välttämättä ehkä toimi niin hyvin kuin mitä mä ajattelin. Siis, että kun esimerkiksi Ronjalla on eri väriset hiukset. Sitä ei välttämättä tajua, että onko se... Minä en ole vieläkään huomannut, että sillä on eri väriset hiukset. En mäkään huomannut. Naiset vaan sen huomaa. Kuka nainen katsoo meidän? Ensimmäinen nainen, joka laittaa viestin, että on katsonut tämän filmin. No hei, mä palkin. En ole kauhean jäävi sanoa. Niin katsotaanko mies, kun ei sitä näe. Tämä on mun mielestä hyvä efekti. Oi, hyvä. Mutta Ronja veti kyllä hyvän roolin ensimmäisessä roolissa. Ja se kyllä hyvä rooli. Oi vittu, toi oli ihan. Kyllä. Se oli tosi hankala kuvauspäivä. Niin kuin, ei siinä mitään. Siis, me oltiin varmaan vedetty 10 tuntia tossa. Niin justiin. Ja Ronja oli joutunut heiluttelemaan vettä siellä taustalla. Ennen kuin pääsi näyttämään. Ne työteilan tarkoitus. Niin just, heiluta vettä. Kostustyttö, eikun? Mm. Tää on hyvän näköistä. Mä oon saanut paljon palautetta tästä, että niinku, monetkaan ei tykkää tästä lopusta. Tästä, että tiedätkö, niinku, on tulossa seuraava taistelu. Mutta niinku, haluaisin joku lopu, mutta niin, tää on niinku niin, vaan traileri. Mut joo. Mä tiedän, mä olisin tykkää itse sellainen cliffhangeri ja tämmönen montaasi yhdistelmä. Niin. Okei, niin ehkä tää ei oo niinku todellakaan perinteinen elokuvakerrallinen ratkaisu kyllä missään mielessä, mutta niinku... No yhy, jos ei saa tästä Shakespearea. What's with this fucking... Eiku siis, mä oon sanottu, että... Tiedätkö, niinku siinä pedataan jotain, mutta niinku sitä ei ikinä näytetäkään sitten niinku... Siis... Koska niinku se... On vielä. No okei. Okay. Nää keskustelu voidaan siirtää ravintolan puolelle sitten, mutta... ehkä siinä on vähän siinä... ehkä siinä on vähän sitä, että... Tavallaan niin... Me ollaan aina tehty vähän eri lailla. Oi kiitto tuo. No ainakin Skifi-trilogiassa. Niin. Kun... Fuck yeah, Matti! Tässä oli ihan... Niin. Yeah! Oh, ai, ai. Matsi on hyvin... Siis tää on mun mielestä vielä paras, filmin paras. Tuossa on hieno efekti. Siis hienosti. Ari. Joo. Ari on tehnyt kyllä. Peukkua sulle. Kiitos, Sami. Mä tuun käyttää noita housuja vielä jatkossa. Mm. Varmasti. Tosi hyvän näköinen. Pedin kiitos. Tosi hyvän näköinen. Oikeesti tosi hyvän. Tää on hyvä yhtä. No sarvet, mutta mä onnistuin mun mielestä yllättävän hyvin ja sitten kun ne kesti. Mä olin siitä iloinen. Joo, ne eihän mitä saa rikki millään. Kun Anders repi niitä, niin päänahka meidät lähtee. Just tässä. Onneksi sulla ei ole sellaista pitkää lehtoa. Nyt saatiin vähän siikaaliotteista. Mä olen sitä, että on sopii, että sä vaan noin 4 sarvea. 2 pientä ja sen on iso. Ui! Vittu, Matti on tosi kyllä cool. Oi saatana, ei ikinä ollut noin cool. Tää on hyvä tää kickboxin kohta. Oikein ammattilaiset asiat. Ai saatana, ai vittu. Mä muistan, me Annetin kanssa kuvattiin tätä, niin se oli varmaan minuutin kohta. Joo, niin oli. Ja me karjuttiin molemmat kohta. Mä leikkasin sitä, niin kaikki, se voisi ehkä laittaa niinku mainoksena YouTubeen. Mä olin kuvauksessa mukana juomassa pelkästään kaljaa, ja mä näin sen kohtauksen. Se oli vitu hauska ja jees. Hei, täällä tää loppu on nyt. Mut ei mitään, kiitoksia, tää pitää se loppuu taas. Katsotaan, mitä seuraavaksi kuvataan taas. Tää on hot. Kiitos ja... Hei, paino vittuun. Ja painokaa vittuun mun vaihe. Okei, kiitos, bye bye. Tupata. Joo. Yes. Ja siellä alkaa Trotekki seuraa. No anna pyöriä. Anna yes, hyvä me. Yes. Kyllä me kaikki nähtiin ihan helvetin. Tuli oikein hiki tossa, kun selittää koko ajan. Niin sä oot suoraan leffatykin alla, niin eikä se käy ihme ole. Mä olin, että meillä. Me tehtiin kaikki helvetin hyvää työtä. No niin. Kyllä. Näin otetaan. Ja. Siis, ei mikään maailman erikoisin projekti, mutta... Oli. Niin? Kyllä noista, jos multa kysyy, niin... Missä meidän niin kulttuuripalkinto on liippuu? Se oli paras noista skipitrilla. Siitä muuten, se on muuten jännä juttu. Siis mä oon kuullut ihan kaikenlaisia eri versioita. Siis joku tykkää Trotekista selkeästi eniten, joku Venuksesta, joku taas tuosta uudesta. Niin on mäkin. Mä oon kuullut siis taas niinku niin miksi... Mutta se on hyvä, että on vähän erilaisia. Siis mun mielestä se antaisi petaisi meille tosi hyvää niinku chanssia tehdä se yhdistetty leffa. Koska niinku... Siinä olisi kaikille kaikki. Niin. Niin, se,
kaikki kolme yli. Niin. Joo, joo. Ja siis se idea on se, että tota, niin, tehdään trilogia, niin kuin, siis on, vähän niin kuin teekö Tales from the Crypt. Mutta siinä on Johan Hauk Grant, on teekö niin selostamassa. Niin. Tales from the Skadista. Kerron teille tarina. Morjesta. Täällä on Matti Kuusniemi, elokuvan tuottaja. Ja me ollaan täällä tekemässä kommenttiraitoja tänään ja huomattiin, että sieltä kuuluu jotain outoa ääntä yhtäkkiä meidän kommenttiraidolla. Sitten koettiin selvittää, mistä se johtuu. Sitten me löydettiin syyllinen. Itse asiassa Ari, sanopa Ari, moi. Moi. Kun Ari läppäsee päähän, niin se rupeaa puhumaan ihan outoja. Ari, Ari, sanopa, että moi. Moi! No. Kuulostaa ihan klonkulta. Niin, se, sitä, sit tulee klonkku. No niin, puhu lisää jotain. Kerro sinun jotain juttuja. Your life was an real with the good team, with the trash video team. Yes, yes. We have a trash good team. Tony, Matti and Sami and Ville. Is this a precious? Oh, so precious. Oh, I have a precious with my pants already. Oh, yes, yes. And we have such a good evening. We are champions of space. We went to the earthquake and the last starship to the Venus. Oh, yes, yes. We are watching those movies all the evening. What's that the right here, man? What? Protekia. Se niin kuin the last the mikä se oli? Mikä Protekia? Niin kuin siis tää. The Revenge of the Earthquake. I just only said that. We are watching a Champions Space. Revenge of the Earthquake. I love stars in the space. Do I have to spell it out with you? Oh. Ei, sorry, mun moka. Yes, it is your fault. We have so much gonna have revenge to your anus this evening, and what you are laughing at, you stupid fat human. You want to go to anus? Anus? Anus! Woo! He's not anus, he's a stupid fat human, and you are a to. Mut sit, what the fucking sit Nokia off. Tää on niinku ihan outo tyyppi. Nokia. Muistaaks sä mitään äsken? Ei. Mitään. Ei, kun ei, mitäs muuta jätkä? Mikä sun käsi tossa nyt tekee? Hei, anna käsi. Joo.